hyvästään kärkeen yksi sympatioiden arvoissa. Kaksi on jaljalla ja seuraavana suosina Suomea ja Selajokin. Sen rivalle on se neljä Shells Niklas. Neljä Shells Niklas. Siellä tulee viidetelle numero 6 Lukas B. Ja joku päättää 7 Trollevy Avocado. Kärkiponi meni ensimmäisen kään kahteeseen ja kärkiponi ohjaa numero 1 sympatiolle Darkness. 2 Adalia seuraa kakkosena. Sitten tulee 4 Shells Nikolaus. Sitten 3 ajoksen Lion King, joka minulle nousee 6 Lukas B. Sitten 7 Trollby Avocado. Kärkiponilla on 7,5 metriä matkaa maaliin. 1 Sympatin Darkness johtaa. 10 metriä on rakkoa, tulee 2 Adalia. Jälleen 10 metriä 4 Shailens Nikolaus. Sitten enemmän rakkoa, 6 Lukas B. 7 Trollby Avocado. Jälleen rakkoa ja 3 ajoksen Lion King. Kavaliin on 600 metriä. 30,5 on 500 metrin väliaikaa. Jäljessä on 1 Sympatiolle Darkness. 4 Shailens Nikolaus nousee nyt kakkoseksi. Se puolellaan 2 Adalia. Ui on rakkoa. Siellä on 417 Trollby Avocado, joka tuntumassa on 6 Lukas B. Paljon rakoa, 3 ajoksen Lion King. Kärkiponin loppukarteissa joukko on tiivistynyt 4 Shells. Nikolaus siirtyy johtoon 1 Sympatin Darkness kakkosena, sen jolla 2 Adalia. Kolmatta rataa tulee 7 Trollby Avocado, tämän perässä 6 Lukas B. 300 metriä matkaa maaliin 4 Shells. Nikolaus pitää kärkipaikkaa. Toiseksi kiertää 7 Trollby Avocado, takana 6 Lukas B. Sisällä 1 Sympatin Darkness, puolella on 2 Adalia. Nyt on 200 metriä matkaa maaliin, tulemaan loppusuoraa 4 Shells. Nikolaus pitää kärkipaikkaa. Takajossa on 7 Trollby Avocado. Kolmantena tulee 6 Lukas B. Sitten 2 Adalia, 1 Sympatin Darkness. 100 maaliin, 4 Shells. Nikolaus hallitsee 7 Trollby Avocado.